No hei, halusin tosiaan jakaa tää asia, jota on ollut mun sydämellä liittyen tosiaan rakkaudesta, avioliitosta, kirkosta ja, ja mihin suuntaan me ollaan menossa. Tosiaan ensin pitää varmaan aloitetaan sille, että olin näitä asioita pohdiskelemassa, mistä on nyt ollut paljon puhetta. Ja varmaan 1,5 vuotta sitten tai siitä ennenkin, ja sitten tosiaan 1,5 vuotta sitten mulla tuli ihan semmonen selkeä ilmestys näistä asioista, kun niitä mietiskelin ja kysyin Jumalalta näitä kysymyksiä, mitä varmaan moni nyt kysyy. Ja Jumala sitten näytti mulle, että mä olin kysymässä ihmisen näkökulmasta näistä asioista. Että okei, mä tiedän mitä Raamatussa lukee, Herra, mutta miksi? Miksi näin lukee? Miksi on nämä säännöt tälleen? Ja sitten hän näytti mulle, että no, ehkä meidän näkökulmasta saattaa olla ihan järkevä kysymys, mutta kun hän näytti hänen näkökulmasta se asia, no se vastoi mun kysymystä. Eli tosiaan ensinnäkin pidetään mielessä sitä, että Jumala on rakkaus. Ja ennen kuin hän edes loi maailma, oli se 3 yhtenäisyys ja Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ja oli rakkautta niiden jokaisen välissä ja oli rakkaus aina moninkertaistu. Ja oli niin paljon sitä rakkautta, että piti vuodattaa sen vielä johonkin, joten Jumala sitten loi tää luomakuntaa. Ja kautta historia, kaikki tää historia, Raamattu, se on kaikki rakkaustarina ennen kaikkea. Se on miten Jumala näyttää meille rakkautta. Kaikki ristintyötä ja kaikki tää on yksi toisensa jälkeen on tarina siitä, miten hän näyttää vielä enemmän rakkautta ja vielä enemmän ja vielä enemmän. Ja sitten siinä rakkaustarinassa on semmoinen punainen lanka. Se on ihmeellinen osa siitä ja se on se, että tämä luoja, tämä kaiken valtias Jumala haluaa hänen luomakunnan kanssa. Hän haluaa mennä meidän kanssa naimisiin. Ihan käsittämätöntä. Ja tietenkin tää omassa voimassa ei me pystyisi tehdä mitään. Mutta se on kaikki hänen kunnia, hänen voimassa. Hän on se, joka mahdollistaa se, että me kävellään vedellä ikään kuin. Ja no sitten tämä avioliittojuttu, tämä on se, mitä hän haluaa tehdä. Ja Paavali kirjoitakin efesiolaisille, että tämä on, että mies ja nainen, kun ne menee naimisiin, tämä on Kristus ja kirkko. Ihan käsittämätöntä. Mutta avataan tämä vähän. Siis Paavali tässä puhuu siis sakramentista. Eli Jumala antoi meille sakramentti. Hän antoi meille tämmöisiä pieni a-avioliittoja, jotta me saadaan vähän käsitystä tästä isoa avioliittosta, me ja Jumala. Eli sakramentti voi miettiä vähän tälleen, että se on vähän niin kuin varjo tai joku ikkuna, mistä katsotaan ulos ja nähdään jotain. Ja nimenomaan nämä sakramentit on Jumalan lahja meille, hänen antama ikkuna, pieni mutta arvokas ikkuna, josta me saadaan nähdä joku osa hänestä. Ja myös tämä varjokuva, voidaan katsoa varjokuva ja nähdä sen ulkoreuna siinä ja vähän nähdä se muoto, mistä se varjo tulee. Ja näitä varjoja ja ikkunoita, niitä voi toki vääristellä. Voi, jos haluaa, että vaikka se varjo jos tekee, että se ei tule vaikka tasaiselle pinnalle ja se vääristellään. Voi sanoa, että hei, katso se asia, mistä se varjo tulee, se on tämänkin muotoinen. No, se Jumala ei ole siis muuttunut, mutta ehkä meidän käsitystä hänestä saattaa muuttua.
jos me vääristellään se hänen antama varjokuva. Tai sitten ikkuna. Me voidaan nähdä jotain Jumalasta ja saada tämmöinen kuva ja raapaise sitä pintaa, että mitä Herra sä oot tekemässä meidän kanssa kautta historiaa. Mutta sitä ikkuna voi sumentaa tai jopa särkeä. Ja no, se on Jumalan lahja meille ja meidän kannattaa pitää oikein hyvää huolta näistä asioista. Ja no mennään itse asiassa vähän, ei ehkä niin paljon just siihen asiaan, mitä se heijastaa niin paljon, mutta puhutaan tästä pikkuavioliitosta nyt hetken. Ja nyt on paljon puhetta, että no voiko olla kristittyllä kaksi käsitystä avioliitosta. No, jos katsotaan Raamatusta, moni on puhunut näistä, ne on käyttänyt tosi hyviä Raamattun esimerkkejä ja puhunut siitä, että mitä Raamatussa lukee avioliitosta. Mutta itse asiassa on kyllä kaksi käsitystä avioliitosta. Saattaa yllättää, mutta on. On se Jumalan asettama avioliitto, esimerkiksi Adam ja Eeva, ja Jeesuskin viittaa just nimenomaan Adam ja Eevan. Ja se on se Jumalan asettama. Ja sitten on toinen avioliittokäsitys. Ja se on Jumalan sallimaa. Ei ole ehkä hänen asettamaa, mutta hänen sallimaa. Ja se on itse asiassa moniavioliitto. Ja hyvä esimerkki tästä on vaikka Abraham ja Saara, eli se Jumalan asettama avioliitto, plus Hagar. Ja Raamattu ei sano, että moniavioliitto siis on synti. Sen takia voi sanoa, että on kaksi käsitystä. Mutta sitten ennen kuin huolestut liikaa, kuitenkin sekä rivien välistä että ihan suora siinä tekstissä siitä varoitetaan, voisi sanoa, tai sitten sitä hälytetään, voisi jopa sanoa, että tämä asia on kuitenkin, no sanotaanko näin, että Raamatussa ei ole yksikään esimerkki, jossa tämä onnistuu, nimenomaan päinvastoin. Esim. Just jos otetaan just tämä Abrahamin keissi sitten, sitten kun oli kaksi vaimot, ne riideli, niistä tuli kaksi poikaa, ne riideli, niistä tuli kaksi kansaa, ne riideli ja ne on riidellyt nyt 4000 vuotta ja saattaa hyvin todennäköisesti sitten kipinöidä viimeinen maailmansota, joka sitten tuo Jeesusta takaisin. Eli ei ole mitään pikkujuttu, sillä on seurauksia ja voit katsoa kaikki ne muut esimerkit Raamatussa. On todella surullisia esimerkkejä ja seurauksia. Ja sitten ihan käytännössä, jos mietitään henkilökohtaisesti sitten tämä asia, että no jos tulee pikku ääni päähän, että hei se ei ole synti. No joo, mutta kannattaa olla vähän tarkka näistä ääneistä, että tämä saattaa hyvin todennäköisesti olla vaan sielun vihollinen syöttämässä himo ja yrittämään rikkoa sun avioliitto, tai sitten jos et ole naimisissa sun tuleva avioliitto. Eli pitää ottaa jokainen ajatus tosiaan haltuun. Ja se on semmoinen asia, että tämä moniavioliitto, että no siihen voi olla monta syitä, että no miksi se on kerrankin siellä, jos se on niin saasta tai niin toksinen, miksi se edes on siellä. Voi olla useampia syitä, mutta huolimatta se teema Raamattussa on ensinnäkin, että no nähdään ihan käytännön esimerkkiä, miksi se on huono ajatus. Ja sitten Uudessa testamentissa sanotaan ihan suoraan, että johtajat ei edes saa, niillä ei saa olla useampaa vaimoa. Ja sitten kirkon historiassa voidaan katsoa, että kirkko itse sitten vähän niin kuin funtsi tämä asia jo oli silleen, että okei, otetaan vaan tämä Jumalan asettama avioliitto ja unohdetaan se toinen, että
ollaan kokeiltu ja ei tullut hyviä tuloksia siitä. Mutta sitten tosiaan se Jumalan asettama avioliitto, se on tämmöinen pieni ikkuna, jota meille on annettu. Miksi sitä hyökätään nyt? Miksi kautta historia on ollut kaikenlaista, mutta miksi nyt tämä Jumalan asettaman avioliittoon hyökätään niin rajusti? Ja se johtuu siitä, että kun Jeesus tulee takaisin, hän tulee Karitsan hääateriaa viettämään. Silloin on ilotulituksen juhlat, pidot. Silloin juhlitaan sitä isoa avioliittoa. Kaikki kautta historia, kaikki nämä pienet avioliitot, mitä meni sukupolvesta toiseen, kulttuurista toiseen ja harjoiteltiin, valmisti meitä, antoi meille ajatusta, millaisia avioliittoja itse asiassa toimii ja millaiset ei toimi ja miten siinä kuuluu olla rakkautta ja myötätuntoa ja armoa ja kestävyyttä ja itse uhramista siihen avioliittoon ja kaikki tämmöistä. Kaikki valmistanut meitä sitä varten, että meillä on jonkinnäköinen pieni käsitystä siitä, kun Jeesus tulee takaisin, että mikä se iso juttu on. Ja pitää sitten tosiaan huomioida sitä, että okei, nyt sitä hyökätään, mutta itse asiassa se on osa tästä prosessista. Ja mitä tarkoitan sillä on se, että Raamatussa lukee, että Jeesus tulee takaisin morsiamelle, joka on puhdas ja viaton ja ilman mitään ryppyjä. Ikään kuin ne olisi kuumalla raudalla silitetty pois. Ja kyllä me kaikki tiedetään, että niitä ryppyjä on olemassa tällä hetkellä. Ja voin sanoa kultaseppänä, että kultaa vain jalostetaan tulella. Sitä saadaan tarpeeksi lämmin, kuuma, että sulatetaan kaikki ne epäpuhtaukset pois. Ja sitten se sulattaja näkee sen oma kasvot siinä puhdassa peilikullassa. Ja ei tarvi hätäillä. Jumala on luvannut olla meidän kanssa tässä prosessissa. Just niin kuin hän oli Shadrach, Meshach ja Abednegoin kanssa. Hän oli siinä tulessa. Ja hänen nimi kirkastettiin sen jälkeen. Ja Shadrach, Meshach ja Abednegolle niitä palkittiin niiden uskosta. Ja kuinka ne oli luja Herralle. Ja sitä Jumala on tekemässä. Hän on kutsumassa meitä uskovaisia tulla pois tämän maailman systeemistä, tästä syntisestä systeemistä. Hänen uudesti syntynyt, olemaan uudesti syntynyt, hänen perheen, hänen ruumiin, hänen Kristuksen ruumiin. Ja tämä herätys on tapahtumassa ihan ympäri maailmaa. Tämä on tapahtumassa katolilaisille ja helluntaiseurakunnan ja lestorialaisille ja amishille siellä Jenkeissä ja kiinalaisille siellä kommunistisessa Kiinassa ja Iranissa on maailman suurin herätykset tällä hetkellä. Ja Jumala on kutsumassa hänen omia hänelle elämän totuudessa, elämän puhtaudessa, hänen voimassa. Ja se varmaan näyttää aika paljon siltä niin kuin alkuseurakunta apostolien teossa. Ja se on jännä nähdä, mihin tämä menee. Tosiaan seuraavassa videossa sitten puhun vähän enemmän just kirkon ja valtion erosta. Ammennan vähän oma kotimaasta sieltä Jenkeistä ja sen historiasta. Ja mennään myös siihen ajatukseen vähän syvemmälle, että mistä tämä käsitys oikein, mikä on se ensimmäinen esimerkki, just niin kuin meillä oli Aadam ja Eeva ensimmäisenä esimerkkinä, mitä se ihan ensimmäinen kulmakivi kirkon ja valtion erosta on. Ja miksi se on niin tärkeä, jotta me voidaan saada oikea suhte toinen toisille siinä. Mutta joo, kiitoksia. Jeesus tulee pian. Siunausta.